tehdään paloittain se biisi. Elikkä metronomi päälle ja aloitetaan. Vaikka bassoruudusta. Sinähän se biitti lähtee. Vaihdetaan virveliin ja voidaan laittaa vähän isompi tila siihen, että siinä on vähän kaikua enemmän. Tempoa voidaan muuttaa. Sitten hi-hat vaikka. Siinä on perustaa. Toinen tapa on sitten käyttää rumpukonetta niin kuin ihan rumpukoneena. Myöntää se, että se ei pysty matkiin ihmistä ja silloin se kuulostaakin rumpukoneelta. No sitten on tää Eurohumppa-disko mäiske, missä sitä rumpukonetta sitten käytetään ja siitähän voi olla montaa mieltä.